Lisää kanonia. DVD. Tammolehti. Tän näkönen laite. Muuten ihan toimiva, mutta latauspistokkeessa on jotain vikaa. Ruuvit on niin mielenkiintoisissa paikoissa, että... Mutta huh, heijaa. Siinä on ilmeisesti irti tosta IR-levystä. Katsotaan mitä tehdään, mutta... ei, siinä meneekin johdot, mitä mä sanoin. Joo. Vettä tulee juuri, tossa on yksi vika löyty. En mä tiedä, onko se vika kun piirrevi ruuvin irti, että se on... Että onpas tänne vaikea pistää pystyssä. Tuolta. Litium pääsee menee sen pari milliä taakse, että tossa on se me. Liitin ihan pohjaa, niin se on siinä vika. Testaillaan. Ei se. Täytyy ottaa liitin irti ja katsoa se nyt perusteellisesti. Mä sitä katsoin, kun ne liitosvastukset on tuossa. Aika vitun lähellä. Tuossa jotain hapettumaa, mutta tuskin se nyt mitään on. Sen kummempia. Niin niin. Jossain nyt on liittimissä taka tossa. Ei ole enää paljon vaihtoehtoa. Lirinä kuuluu. Jatketaan. Tässä on tuossa tuo liiti. Tuosta kamerasta. Tuosta kohtaa irroitettu. Katsotaan mitä teemme. Ja voimme ennen kaikkea. Ihme kyllä pystyy tästä nääkin mittaamaan. Esimerkkinä nyt yksi kappale. Niin. Kumpis puoli se nyt oli? Näin on. Kun kamera ei pyöri, niin tapahtuu muita asioita. Noin, niin edelleen. Vähän hankala, mutta pystyy mittaan. Johto on ehjä. Onko ollut vaan huono kosketus, jos nyt kasailis. Kasailis uudemman kerran koittais sitten. Ei tässä oikein nyt muuta voi. Muuta voi nyt sitten. Täytyy noin vielä mitata tosta. Jotenkin. Joo. Tää on tätä. Kokeillaan vielä tällä ja mitataan tosta erikoisliitin. Laitoin tohon noin, niin että tulee täältä tänne asti yhteys, niin sitten mä menisin ruveta kolvilla kolvaa, mutta huomasin, että tossa on niin vitun pieni osa, mitä mä en äskeis huomannut. Tuolla. Niin ei, mä epäät siitä tuu mitään. Se kun irtoo, niin tota mä en enää pysty korjaamaan sitä enää. Täytyy varoa, ettei krahannusta mihinkään teräviin. Siinä voi nipsahtaa irti. Sitten joutuu yhdistelemään suoraan tänne näin. Se ei oo aina hyväksi. Jatketaan. Katsotaan, jos mä pistin semmoinen jatkojohdon tuohon, mitä sanoo. Heti kerrasta. Ai vittu. Täällä on niin paljon romua. Täällä on kamerat hajoo käsiin. Menee oma työkalustokamerakin vituiksi. Tässä sitten seuraava piikki. Onko se heti viereinen? Ei oo. Se on tuolla. Elikkä tämä johtaa. Tässä osassa ei ole vikaa. Olemme nyt semmoten todenneet.
Liitin on kunnossa. Kun näitä on tässä nyt vähän liikaa, niin liitin on kunnossa. No nyt me lyömme sen kasaan. Katsotaan. Sitten se on tuo. Tuo on tuo harmahtava liitin. Niin se on joko siinä, tai sitten onko päässyt ukkonen yllättäen. Tää nää niinku toimii. Hollilla siinä. Hollilla. Haluan sen nyt vielä kiinni, ettei siinä johtorassa tuosta yhtään. Ruuvi. Liitin olisi kiinni. Johto on kiinni. Jos ei nyt rupea lataamaan, niin mä en mahda enää mitään. Parhaani on tehty. Tätä kameraa nyt ei voi ottaa akkua pois muistaakseni eikä tuota levyä, koska sitten nollaraita häviää, se ei sitä välttämättä voi sitä sulkea, ellei tätä suutta raitaa. Jos on täynnä, niin siihen ei tehdä mitään. Näin mä muistelisin. En ole varma, kuinka se tässä menee. Nauhavehkeessä se menee ainakin näin. Tätä ei kyllä pysty sitä käsittelemään, jos ei sulje tällä hommalla. Kai se jollakin olemaan koneella pystyy sitä käsittelemään. Mut jatketaan. Satana hyvin menee. Siis vähän kaasu. Vai no. Nyt jos rupeaa tulee nälkä, täytyy lähteä kaupoille, ei tuota sinne kummanen mihinkään. Just tuossa täältä käyttää totakin. Joo, jatketaan.